Jonna Purojärvi Piraattipuolueesta, tervetuloa tänne kulttuurivihkojen kuntavaali ilta lähetykseen. Minkälainen fiilis nyt tämänhetkisistä tuloksista? Ihan kaikkea ei vielä tiedetä, mutta mikä fiilis nyt? Kyllä tässä ihan selvästi vielä tosi paljon jännittää, eli on monta paikkaa, mitkä vielä saattaa sieltä tulla, mutta että miten on äänestetty sitten loppupelissä tänään, niin aika tiukille menee, että päästäänkö niihin tavoitteisiin, mitkä nyt sitten asetettiin, että aika korkeat kor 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 tavoitteetkin laitettiin itsellemme, mutta saa nyt nähdä, miten sitten loppu viimein käy. Eli vielä jännitetään. Ihan selvästi vielä on tosi paljon jännitettävää. No, mitkä on ne suurimmat epäkohdat, mitä teidän puolueenne haluaisi kunnissa korjata? No, kaksi semmoista epäkohtaa ihan selvästi noussut näissä vaaleissa, niin kuin meidän teemoissa esille. Eli On ollut sitten tämä niin kuin avoimuus, eli hallinnon avoimuus ja kaikki se tieto, mitä kunta tuottaa, niin olisi avoimesti saatavilla kaikille. Ja toinen on ollut sitten tämä, että saataisiin niin kuin kuntalaisille lisää vaikutusvaltaa konkreettisesti siihen päätöksentekoon, mitä siellä heidän omassa osuun tehdään. Joo, kiinnostavia aiheita. Entä sitten kulttuuri? Siitä tuntuu, ettei kauhean paljon ole keskusteltu näissä kuntavaaleissa. Minkälaista kulttuuria ja minkälaisia kulttuurintekomahdollisuuksia kunnan pitäisi tarjota asukkailleen teidän mielestä? Kyllä mä ainakin näin niin henkilökohtaisesti mä koen sen siten, että pitäisi olla niin kuin nimenomaan sitä ruohonjuuritason kulttuuria. Eli mikä se niin kuin kulttuuri syntyy siellä luonnostaan, niin sitä tavallaan tuettaisiin enemmän. Eli no nyt esimerkiksi sitten omalla paikkakunnalla Jyväskylässä on puhuttu tästä Sinfoniat-talosta tai joku tämmöinen <tämmönen tämmönen> täm, täm, projekti ollut siellä, että niin tämäkin sitten voisi olla sitten enemmän yksityisellä rahalla sitten tämä ja kunta tukisi sitten enemmän sitä, mikä niin on tosiaan siellä todella kulttuuririkas kaupunki on, niin tuetaan ja annetaan sille niitä mahdollisuuksia. Eli enemmän niin, että pieni on kaunista ja sitten ehkä yksityisellä rahalla isompaa? No pääasiassa näe, että just se, että kun on semmoinen pienempi tekijä, joka niin kuin voi olla, että puuttuu vaikka tilat, missä tehdä ja luoda, niin näitä voisi paljon paremmin tarjota, koska se on kuitenkin sitten niin kuin näistä uh, tuntemattomista, joista niin kuin tulee myöhemmin niitä tunnettuja. Eli niin kuin tuodaan niitä meidän omia tekijöitä enemmän niin kuin tunnetuksi sitten sillä, että he saavat edes sen mahdollisuuden luoda ja tehdä. Joo. Entä sitten tämä eriarvostumiskehitys ja syrjäytyminen, mitä kunnat voisivat sen asian suhteen tehdä? No tähän on tavallaan aika hauska aina vastata, kun itse olin ö, syrjäytynyt ö, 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 jonkun aikaa sitten vielä ja mä tämän, niin politiikan kautta itse sit, niin pääsin vähän sillä yhteiskuntaan paremmin kiinni. Ja kyllä mä koen, että se on tosi paljon just sitä, että pitäisi olla se kokemus siitä, että kuuluu johonkin, mikä sitten tarkoittaa, että harrastu, harrastustoiminta nimenomaan on sit se, mikä niinku voisi antaa sen väylän ihmiselle, että miten päästä tapaamaan samanmielisiä ja samanhenkisiä ihmisiä. Ja sitten täytyy muistaa, että harrastusta on muutakin kuin sitten niinku esimerkiksi musiikkiharrastus tai liikuntaharrastus. Eli täytyy muistaa vaikka sitten niinku tietokonepeliharrastus, että niinku elektroninen urheilu on myös tosi kasvava asia, että niinku ei sitä pidä niinku pelätä, vaan pitää huomata, että mitkä mahdollisuudet siinä on sitten niinku tuua ihmisiä yhteen. Eli olette vähän laajentamassa näitä harrastustoiminnan näkökulmia ilmeisesti. No toivottavasti, koska ihmiset harrastaa tosi laajasti. Eli niin kuin ihan turha meidän olisi mennä siihen sanoa, että mitä saat harrastaa ja mitä et, vaan niin kuin annetaan ihmiselle se oma mahdollisuus tehdä sitä, mitä haluaa. Kyllä. Tata, nyt minkälaiset terveiset tässä kuntavaali haluaisit vielä lähettää Suomen kansalle? Jaa, <laughs> se on kyllä aika hyvä kysymys. Kai mä toivoa, että ottakaa ne mahdollisuudet, mitä on, ja tarttukaa siihen, että tehkää, mikä tuntuu hyvältä. Eli rohkeasti lähtee tekemään uutta ja luomaan uutta, sillä siitä se on, mikä kuitenkin rikastuttaa meidän tätä yhteiskuntaa niin monella tasolla, vaikka se ei sitten rahaa varsinaisesti tuottaisikaan. Kiitoksia tosi paljon haastattelusta, Jonna Purojärvi. Kiitoksia.